Tässä esityksessä käsittelen luovaa ajattelua, prosessimaista työskentelyä ja luovia menetelmiä. Mitä ne tarkoittavat kehittämistyössä? Käyn läpi esimerkkejä. Voit pohtia, millä tavalla kuvataiteilija voi hyödyntää kuvataiteen asiantuntijuutta kehittämistyössä. Voit myös miettiä, miten eri menetelmiä voisi soveltaa sinun omassa luovassa työskentelyssä. Kehittämistyö on yleensä projektimuotoista. Projektin ominaisuuksiin kuuluvat projektin kesto, tavoite ja resurssit. Projektin resursseja ovat esimerkiksi projektiin osallistuvien henkilöiden lukumäärä, käytettävissä olevat työkalut, materiaalit ja tilat. Jo projektia suunniteltaessa on arvioitava, kuinka pitkästä projektista on kyse, mitä projektilla tavoitellaan, millaisia välitavoitteita voidaan asettaa, kuinka paljon ja millaisia resursseja projektin aikana on käytössä. Projektissa on jokin prosessi, jonka lopputulemana voi olla esimerkiksi taiteellinen produkti, tuote tai palvelu tai vaikkapa tapahtuma. Projektissa voi olla myös useita tuotoksia. Ne voivat olla erimuotoisia, mutta tukea samaa tavoitetta. Kuten esimerkiksi näyttelysuunnittelu sisältää vaikkapa taideteosten tekemistä, viestintäsuunnitelman laatimisen, näyttelytilan rakentamisen ja lehdistötiedotteen kirjoittamisen. Nämä kaikki toimet tukevat samaa päämäärää. Projektin prosessissa on erilaisia työvaiheita, apuvälineitä, työkaluja, menetelmiä, ehkä myös henkilöresursseja jaoteltu erilaisiin rooleja. Roolit kuvaavat henkilön työtehtäviä ja niiden suorittamiseen tarvittavaa osaamista. Kehittämistyö on tutkivaa. Kehittämistyö vaatii tiedonhakua. Tavoitteena on kehittää uusia ratkaisuja ja mahdollisuuksia, löytää uusia ideoita ja tuotoksia, toimintamalleja ja strategioita. Kehittämistyön lopputulos voi siis olla erityyppisiä kuin luova produkti. Kehittämistyö vaatii kokeilevaa otetta. Ideoidaan ja vertaillaan erilaisia mahdollisia ratkaisuja. Se on luovaa työskentelyä ja hyödyntää luovaa ajattelua. Te olette luovia ja taiteellisia, käytätte luovuutta, luovaa ajattelua ja prosesseja arjessa. Ne voivat silloin tuntua itsestään selviltä asioilta teille. Kehittämistyössä on yleensä henkilöitä monelta eri alalta. Luova osaaminen ei ole itsestään selvää heille. On tärkeää, että osaatte tuoda oman osaamisenne ja taidot esille, jos työskentelette tulevaisuudessa monialaisissa tiimeissä. Kehittämistyötä varten perustetaan tietyt raamit, joissa työtä tehdään. Vaikka tavoite olisi asetettu, ei välttämättä tiedetä, mikä lopputulos tulee olemaan. Sitä lähdetään tavoittelemaan luovan prosessin avulla. Tämä tarkoittaa sitä, että kun meillä on jokin kehittämishaaste, ei lähdetä välittömästi toteuttamaan ratkaisuja, vaan tehdään tiedonhakua ja tutkitaan eri vaihtoehtoja ratkaisuille. Tavoite halutaan peilata suurempaan mittakaavaan. Mikä on iso kuva, johon kehittämistyö haluaa vastata? Millaista tulevaisuutta tavoitellaan? Miten toimintatapojen tulisi muuttua? Millaista sisältöä tulisi tuottaa? Kehittämistyön prosesseja on useita, mutta niiden käyttöä opetetaan muillakin kuin luovilla aloilla. Kun te kuvataiteilijoina osaatte sanallistaa luovan prosessin vaiheita ja tuottaa visuaalista sisältöä sen aikana, teidän on helpompi työskennellä monialaisissa tiimeissä. Kommunikaatio eri alan ihmisten välillä voi olla haastavaa. Oman asiantuntijuuden tuominen mukaan yhteiseen tekemiseen on harjoiteltava taito. Creative Steps, luovat askeleet, mallin mukainen prosessi on ollut aiemmin mukana teidän opintojaksoilla ja taiteellisessa työskentelyssä. Nyt olisi mahdollisuus syventää osaamista siinä tai lisätä omaan työskentelyyn muista menetelmistä osaamista. Tarkoituksena on kuitenkin, että jokainen teistä käyttää ideointiin aikaa ja hakee tietoa. Tarkenna, mitä olet tavoittelemassa tämän produktion aikana. Mieti, miten se peilautuu sinun tulevaisuuden osaamistarpeisiin. Jos tuntuu, että tällä hetkellä se sinun idea on hyvä ja täydellinen, mieti silti, mitä muita asioita siihen voi kytkeytyä. Ideat vaativat inkubaatioajan, eli haudutteluajan. Ne vaativat myös toimintaa, erilaisia kokeiluja ja vaihtoehtoja. Omassa päässä idea tuntuu aina maailman parhaimmalta. Kun sitä lähtee toteuttamaan, huomaa, ettei asia ollutkaan ihan niin. Luovuus on siis ajattelumalli tai asenne. Muotoilijat käyttävät termiä muotoiluajattelu. Ideointi taas on prosessi, jossa tuotetaan luovia ajatuksia tiettyä tarkoitusta varten. Ja yleensä sillä tarkoituksella on jokin uutuusarvo. Asennoidutaan niin,
että lähdetään tekemään jotain uutta prosessin ja sen menetelmien avulla. Otetaan avoimin mielin vastaan erilaisia virikkeitä ja asioita, joita teidän tiedonhaku, kokeilut ja ympäristö voi tarjota. Tällaista ajattelua ja prosessia harjoitellaan muillakin aloilla oman alan näkökulmasta ja tarpeista katsoen. Muotoiluajattelukäsitettä käytetään muotoilualoilla kuvaamaan muotoilijan ajattelutapaa ja toimintamalleja uusien tuotteiden ja palvelujen tai vaikkapa mainoskampanjoiden ja verkkosivujen suunnittelussa. Muotoilualat ovat hyvin käytännönläheisiä. Niillä on yhteys uusiin teknologioihin ja liiketoimintaan. Muotoilijat ottavat vastaan toimeksiantoja ja työskentelevät usein monialaisissa työyhteisöissä. He hyödyntävät luovaa otetta toimeksiannoissaan. Uudet tuotokset voivat perustua taiteelliseen osaamiseen, kuten kuvitukset tai visuaalisen ilmeen suunnittelu, tai ne voivat olla jonkin massatuotantoon päättyvän tuotteen prototyyppejä tai vaikkapa yrityksen jonkin palvelun toimintamallin kuvauksia. Joka tapauksessa muotoilija toimii yhteistyössä työntilaajan ja mahdollisesti myös tulevan asiakaskunnan edustajien kanssa hakiessaan ratkaisua, joka sopii ajateltuun käyttötarkoitukseen. Muotoiluajattelu perustuu divergenttiin ja konvergenttiin ajatteluun, jolla haetaan erilaisia ratkaisuideoita esitettyyn ongelmaan. Muotoiluongelmat voivat olla aika laveita. Luovan prosessin avulla siitä lähdetään hakemaan tietoa ja tuottamaan erilaisia ideoita ongelman selvittämiseen. Divergenttivaiheen tulisi olla vapaan ideoinnin aikaa. Ideoita tulisi tuottaa runsaasti. Tässä vaiheessa sinun ei tarvitse miettiä, ovatko ideat toteutettavissa tai paras. Tarkoituksena on vain tuottaa mahdollisimman monenlaisia ideoita. Ideoinnilla on yleensä jokin aikaraja. Sen jälkeen siirrytään konvergenttiin vaiheeseen. Tällöin tuotettuja ideoita arvioidaan ja karsitaan. Konvergenttinen vaihe vaatii analyyttistä ajattelua ja toimintaa. Konvergentin ajattelun vaiheessa voit esimerkiksi arvioida, mitkä ideoista ovat mielenkiintoisia, sytyttäviä, helposti toteutettavia tai vaikkapa liiketoiminnan kannalta tuottoisia. Kriteerien perusteella on mahdollista valita ideat, joita lähdetään viemään konkreettisesti kehitettäväksi. Kuvassa lineaarinen ajattelu kuvaa toimintamallia, jossa ensimmäistä ideaa lähdetään välittömästi kehittämään eteenpäin tutkimatta vaihtoehtoja. Muotoilija tuottaa paljon ideoita johonkin tiettyyn ongelmaan tai haasteeseen, esimerkiksi 100 ideaa. Niistä hän karsii jatkokehitykseen muutaman. Esimerkiksi 3 ideasta kehitetään 3 selvästi erilaista konseptia. Konsepteista taas karsitaan 1 viimeisteltäväksi. Lappujen koolla yritän kertoa, että työn määrä ja vaadittavien resurssien määrä kasvaa tuotteen viimeistelyasteen mukaan. Yksinkertaistaen, ideointi on halpaa ja nopeaa, viimeistellyn tuotteen kehittäminen kallista ja aikaa vievää. Lainauksessa sanotaan, kuinka luovaa ajattelua käytetään uusien vaihtoehtojen etsimiseen ja hakemiseen, ja siihen, että voidaan löytää uusia ongelmia ratkaistavaksi. Tähän voi antaa esimerkkinä hankemaailmasta. Ensimmäisiä tehtäviä hankesuunnittelussa tunnistaa jokin ongelma. Ongelman tunnistamisen jälkeen hanke- tai projektihakemusta lähdetään tekemään rahoittajalle. Siinä vaiheessa ei tiedetä, mikä ongelman ratkaisu voisi olla, mutta hankkeelle asetetaan tavoite. Hankkeen käynnistyessä lähdetään hakemaan erilaisia ratkaisuja, joilla päästään tavoitteen mukaiseen lopputulokseen. Lopputulemana on jokin uusi asia, uutuutta sisältävä asia, joka palvelee sekä hankkeen omia tavoitteita, että myös rahoittajan määrittelemiä tavoitteita. Luovan ajattelun mallissa kuvaa divergentin ja konvergentin ajattelun vaiheiden avulla erilaisten vaihtoehtojen kehittämistä ja vaihtoehtojen arvioimista. Mallissa aluksi haetaan ja tarkennetaan kehittämiskohteena olevia ongelmia, ja vasta sitten lähdetään hakemaan niille ratkaisuja. Tarkoituksena on tunnistaa uusia tarpeita ja uusia mahdollisuuksia. Mahdollisuuksien luominen vaatii divergenttiä ajattelua. Siinä on 4 osa-aluetta. Ensin on tunnistamisen vaihe, jonka aikana etsitään ja tunnistetaan olemassa olevia ongelmia. Sen jälkeen on valmistautumisen vaihe, jossa haetaan lisää tietoa, jotta ongelma voidaan ymmärtää paremmin. Seuraavaksi tulee hautomisen vaihe, eli inkubaatio. Tällöin otetaan tauko aktiivisesta kehittämisestä. Aivoille annetaan aikaa jatkaa ongelman parissa NASNO-taustaprosessointina. Jos aivojen annetaan levätä,
ne voivat löytää uusia ja yllättäviä yhteyksiä ongelmaa koskevien asioiden välillä. Viimeinen vaihe on tuottaminen. Ideoita tuotetaan ja aktiivisesti haetaan uusia ratkaisuja. Mallin toisessa osassa arvioidaan mahdollisuuksia. Se sisältää 3 konvergentin ajattelun vaihetta. Ensimmäisenä vaiheena on valinta, jossa valitaan vaihtoehtoja jatkokehitykseen. Toteutusvaiheessa niitä lähdetään testaamaan ja kehittämään mahdollisuuksia. Ja viimeisenä vaiheena arvioidaan tuloksia ja suunnitellaan seuraavia vaiheita. Hankkeissa tehdään usein iteratiivista testaamista. Testataan ja korjataan jotain hankkeen tuotosta muutaman kerran ja arvioidaan, minkälaisia tuloksia saatiin joka iteraatiossa. Esimerkkinä 3 kertaa hankkeen aikana toteutettava yhteisötaidetyöpaja. Ensimmäinen toteutus on jonain aikana X, ryhmälle Y, paikkakunnalla Z. Testauksen tuloksista saadaan korjausehdotuksia seuraavaan työpajaan. Työpajan toisen toteutuksen jälkeen kysytään taas palautetta. Palautteen jälkeen voidaan toteuttaa uusia muutoksia. 3. työpajan jälkeen voidaan testata vielä 3. kerran ja pyytää palautetta. Lopputuloksena voi siten olla uusi työpajamalli, josta voidaan sanoa minkälaiseen toimintaan ja minkälaiselle kohderyhmälle se sopii. Lopuksi hankkeessa arvioitaisiin, miten mallia voisi jatkokehittää. Vastaavasti teillä voi olla jokin taiteellinen sisältö, jossa kokeileminen ja testaaminen on oleellista. Esimerkiksi virtuaalinen teoskokonaisuus, jolla on tekijän lisäksi katsoja tai käyttäjä. Voit testata ja arvioida, miten toteutus toimii. Voit kysyä esimerkiksi, tavoittaako teos tarkoittamasi tunnelman, ulkoasun tai toiminnallisuudet? Mitä siitä tulisi parantaa? Miten toteutus voisi toimia paremmin käyttökokemukseltaan? Miten katsoja tai käyttäjä pääsee tarkastelemaan teoksia? Miten katsoja kokee teokset? Tavoittaako katsoja sen kokemuksen, jota tavoittelit? Estääkö mahdollisesti jokin tekninen seikka kokemuksen? Miten katsoja voisi antaa sinulle palautetta? Palvelumuotoilun tuplatimanttimalli on hyvä apu erilaisissa kehittämistehtävissä. Se on käytössä palveluiden ja tuotteiden muotoilussa, mutta myös esimerkiksi koulutuksen kehittämisessä, kuntien organisaatioiden sisäisessä kehittämisessä ja kaupunkisuunnittelun apuna. Se sopii hyvin erilaisiin kehittämistehtäviin, joissa haetaan jotain uutta, joka halutaan konkretisoida ja viedä käytäntöön. Eli se kuvaa innovatiivista prosessia, jonka kummassakin vaiheessa on omat ominaispiirteensä. Muistutuksena vielä, innovaatio tarkoittaa sitä, että kehitetään jotain uutta tai uutuutta sisältävää, jolla voi myös olla liiketoiminnallista arvoa. Tuplatimanttimallia noudattavassa muotoiluprosessissa kuljetaan kummankin timantin vaiheiden läpi. Menetelmän tavoitteena on, että muotoilun kohteena oleva ongelma ymmärretään oikein ja että myös valittu ratkaisu on oikea. Muotoiluprosessi käynnistetään, kun on tunnistettu jokin kehityshaaste tai ongelma. Tuplatimantin ensimmäisessä vaiheessa kartoitetaan tietoa ja asiakasymmärrystä sekä kiteytetään huomioita ongelman aihealueesta. Lopputuloksena on tarkempi kuva ongelmasta. Seuraavaksi luodaan ideoita, arvioidaan niitä ja lähdetään toteuttamaan ratkaisuja. Huomatkaa, että myös tässä mallissa käytetään divergentin ja konvergentin ajattelun vaiheita. Mistä tiedätte, millaisissa tehtävissä tarvitaan visuaalisen alan osaamista? Dian vasemmalla puolella on muutamia termejä, jotka ehkä ovat jo tuttuja. Seuraavassa diassa on linkkejä, joissa kerrotaan tarkemmin kyseisistä aiheista. Esimerkiksi yhteiskehittämisessä on kyseessä erilaisten palvelujen käyttäjäryhmien tuominen mukaan palvelun kehittämiseen ja arviointiin. Kehittämisen ja arvioinnin apuna ovat luova ajattelu tai muotoiluajattelu. Palvelun kehittämistä voidaan tehdä palvelumuotoilun tuplatimantin määrittämän prosessin mukaisesti. Palvelumuotoilu taas on oikeastaan kattotermi monille erityyppisille prosesseille ja menetelmille. Tuplatimantti ei ole ainut palvelumuotoilun prosessimalli. Eri toimijat muokkaavat prosessia sen mukaan, millä yhteiskunnan sektorilla he toimivat ja minkälaisia ongelmia he ratkovat. Yhteistä näille termeille on se, että ihminen ja ihmisten kokemus on keskeisessä roolissa suunniteltaessa heille erilaisia palveluja, tuotteita tai toimintamalleja. Dian oikealla puolella on muutamia termejä, jotka kuvaavat kokemuksen eri puolia. Diassa esimerkkejä siitä, miten eri tahot määrittelevät osallisuuden, palvelumuotoilun, ihmiskeskeisen suunnittelun. Tutustukaa niihin esimerkkeihin, jotka tuntuvat kiinnostaville. Voitte hakea itsekin lisää esimerkkejä.
Huomaatte, että eri aloilla tai eri toimintaympäristöissä prosessit ja menetelmät voivat poiketa toisistaan, mutta tavoitteet niissä ovat samansuuntaisia. Halutaan, että erilaiset ihmiset taitoineen, tietoineen ja rajoitteineen voivat osallistua yhteiskunnan toimintoihin, käyttää tuotteita ja palveluja. Tämän vuoksi tuotteiden, palvelujen ja menetelmien kehittäjät tarvitsevat tietoa siitä, miten ihmiset toimivat. IDEO on yksi ensimmäisistä muotoilustudioista, jotka alkoivat käyttää ihmiskeskeistä suunnitteluprosessia toiminnassaan ja kuvasivat toimintaansa muotoiluajatteluna. IDEO on määrittänyt oman prosessimallin. Siinä kuvataan tiedonhaku inspiration-vaiheena, ideointi ja ratkaisujen hakeminen ideation-vaiheena ja ratkaisujen toteutus ja testaus implementation-vaiheena. Videossa on IDEOn ihmiskeskeisen suunnittelun periaatteista, ja ohessa on myös linkki siihen, miten he määrittelevät muotoiluajattelun. Tässä kuvassa näette, että toiminta voi olla ideoinnin, tiedonhaun ja toteutuksen tiiviistä jatkuvaa vuoropuhelua. IDEOssa korostetaan, että on säilyttää asenne, jossa uteliaisuus, avoimuus ja epämääräisyyden näkeminen on mahdollisuus. He käyttävät tästä asenteesta nimitystä beginner's mind, aloittelijan mieli. IDEO on voittoa tavoittelematon yritys. Se toimii globaalisti. IDEO tarjoaa ilmaisia kursseja ja haasteita, joihin voi osallistua eri puolilta maailmaa. Esimerkkinä tässä diassa on pari haastetta, jotka löytyvät OpenIDEO-verkkosivulta. Haasteen esittäjät hakevat ulkopuolisia tekijöitä tuottamaan ratkaisuja. Esimerkiksi otin haasteen varhaislapsuuden kirjan teosta. Kuten näette, teidän taiteellisella ja visuaalisella osaamisella sekä mielenkiinnon kohteilla voi olla kiintopisteitä yhteiskunnallisiin ilmiöihin globaalissa kontekstissa. Tässä haasteessa Yhdysvalloissa sijaitseva säätiö haki kirjantekijää. Tavoitteena on tukea vanhempia lapsen kielenkehityksessä. Lapsille halutaan tarjota kirja, joka on kiinnostava, ja tarinat tukevat ihmisten yhdenvertaisuutta ja kuvaavat elämää kaupungissa. Minkälaisia haasteita tai ongelmia voidaan kohdata nykyyhteiskunnassa? Haasteita voi olla erityyppisiä tuote- ja palvelumuotoilusta viheliäisiin ongelmiin. Viheliäiset ongelmat, wicked problems, ovat monimutkaisia globaaleja ongelmia, jotka käsittävät esimerkiksi ilmastonmuutoksen, luonnonvarojen ylikulutuksen ja luontokadon. Ratkaistavaa ongelmaa on vaikea määritellä, saati toteuttaa. Ratkaisun toteutus voi myös johtaa uusiin ongelmiin. Viheliäiset ongelmat ovat yhteiskuntien rakenteissa. Ne siis vaativat pitkäaikaisia muutoksia yhteiskunnan eri sektorille. Agenda 2030 on kestävän kehityksen globaali toimintaohjelma. Toivottavasti olette kuulleet siitä. Jos katsotte ohjelmaa tarkemmin, näette, että se kattaa yhteiskunnan eri osa-alueita. Toimintaohjelma on tietenkin aika abstraktilla tasolla. Yhteiskunnan eri toimijoiden olisi mietittävä omasta näkökulmastaan, millä tavoilla he sitoutuvat kestävän kehityksen tavoitteisiin. Esimerkiksi jos ajatelleen vaikkapa edellisellä dialla kuvattua lastenkirjan tilausta, se toteuttaisi omalta osaltaan tavoitetta 4 taata kaikille avoin, tasa-arvoinen ja laadukas koulutus. Kaikilla tulisi olla mahdollisuus laadukkaaseen varhaislapsuuden kehitykseen. Koska nykymaailman ongelmat ja haasteet eivät liity pelkästään kulutustuotteiden tai digitaalisten palvelujen tuotantoon, on kehitetty lähestymistapoja löytää ratkaisuja haasteisiin yhteiskunnan eri alueilla. Esimerkiksi Stanfordin yliopiston D-School on kehittänyt Inclusive Design, osallistavan muotoilun työkalun. Sen avulla voi arvioida, aiheuttaako jokin tuotos kokemusta eriarvoisuudesta tai syrjinnästä. Voitte kokeilla, miten se teidän mielestä toimii. Työkalu on saatavilla tekstinä ja äänitiedostoina. Vertailun vuoksi laitoin mukaan videon, jossa kerrotaan, mitä rakenteellinen syrjintä on Suomessa. Mukana on myös linkki syrjimättömän kielen oppaaseen. Toinen esimerkki yhteiskunnallisen haasteen taklaamisesta on Party-käsikirja. Se on luotu kehitysyhteistyöhön. Se on tarkoitettu henkilöille, jotka työskentelevät nuorten parissa, haavoittuvissa ja syrjäytymisvaarassa olevissa yhteisöissä. Menetelmien kehityksessä olivat mukana Afrikan San-kansan nuoret. Tämä malli on mielenkiintoinen, koska siinä lähdetään liikkeelle jokaisen omasta henkilökohtaisesta historiasta ja prosessin myötä rakennetaan tietoutta ja toimintaa ensin omaan yhteisöön ja sen jälkeen globaaliin yhteisöön.
Olen käyttänyt tämän työkirjan menetelmiä palvelumuotoilutyöpajoissa, jotka eivät käsitelleet kehitysyhteistyötä. Esimerkiksi ensimmäisen vaiheen Collect Stories Family Tree-menetelmää, jossa kerätään omia taitoja ja arvoja sekä pohditaan aiempien sukupolvien tarjoamia taitoja ja arvoja. Siten muodostuu kuva perheen ja suvun perinteistä ja kokemuksista. Prosessi on nelivaiheinen ja jokaisessa vaiheessa on 2 osaa. Sivustolta löytyy case study ja sekä menetelmät. Olen nyt esitellyt erilaisia malleja työskentelylle. Malleissa hyödynnetään menetelmiä. Niitä on runsaasti. Edellisessä diassa mainitsin Family Tree-menetelmän. Se kuten monet muutkin on tarkoitettu työpajatyöskentelyyn. Fasilitaattori kertoo menetelmän työvaiheet ja työpajan osallistujat tekevät. Mutta jos katsot esimerkiksi Family Tree-kaisen menetelmäkuvausta, me näet, että voi sitä käyttää itsenäisestikin. Tässä diassa puolestaan on esimerkki ikäihmisille tarkoitetusta työpajasta. Fasilitaattori auttaa ikäihmistä luomaan elämäntarinataidetta. Tutki, millä tavalla työpaja on määritelty. Ketkä ovat kohderyhmää, mitä taitoja fasilitaattori tarvitsee, miten työpaja toteutetaan, mitä resursseja työpaja vaatii. Entä mitä työpajalla saavutetaan? Nyt kun työskentelette koko kevään oman projektinne parissa, miettikää millä keinoilla pidätte oman työprosessinne käynnissä. Onko työskentelypaikka aina sama? Entä työskentelyaika? Tarvitsetko omaa rauhaa vai haluatko tavata muita? Sopikaa keskenänne, voisitteko tavata ja keskustella omista aiheistanne ja työskentelystä. Ääneen puhuminen ja vuorovaikutus muiden kanssa auttaa omaa ajatusprosessia ja saatte erilaisia näkökulmia tekemiseenne. Vaikka meillä on yhteisiä tapaamisia opintojakson Zoomissa, siitä huolimatta kannattaa olla oma sparrausryhmä. Yksi menetelmä oman ajattelun ja toiminnan haastamiseen on kysymyksien kysyminen. 5. Mitä jos kysymyksen menetelmän avulla voit tutkia oman ideasi juurisyitä esimerkiksi näin? Miksi ideaa kannattaisi lähteä toteuttamaan? Miksi idea kiinnostaa sinua? Miten idean toteuttaminen vie sinun osaamista eteenpäin? Miksi idean toteutus olisi kiinnostava taiteellisena teoksena? Miten idean toteutus tukee sinun pidempiaikaisia tavoitteita? Kysyminen ja kyseenalaistaminen haastaa luovuutta ja pistää ajatuksia liikkeelle. Syvennät myös ymmärrystä tehtävästä ja aiheesta. Voit myös miettiä, löydätkö muunlaisia ratkaisuja. Tarvitsetko lisää tietoa? Taiteilijoilla tutkimus on myös sitä, että pystyt selittämään omaa tekemisen prosessia auki. Opit tarkastelemaan ja arvioimaan tekemiäsi ratkaisuja. On aika itsestään selvä asia, että pitää uskaltaa pois omalta mukavuusalueelta, kokeilla ja katsoa ja etsiä sellaisia vaihtoehtoja, jotka eivät välttämättä ole itselle aiemmin tuttuja. Osaamisesi ja asiantuntijuutesi kasvaa, kun teet itsellesi uusia asioita. On tärkeää tehdä taustatutkimusta ja kartoittaa omaan ideasi liittyviä aiheita ja olemassa olevaa sisältöä. Selvitä, mitä ideoimastasi aiheesta jo tiedetään. Onko se tutkittua tietoa tai asiantuntijatietoa? Voit hakea ymmärrystä teknisten taitojen ja visuaalisten ilmaisun lisäksi myös aihealueesta, teemasta, johon olet tarttunut. Hae tietoa, jonka avulla pystyt syventämään ymmärrystäsi ideasta, jota olet lähtenyt kehittämään. Tällä dialla ja seuraavalla on menetelmiä tai työkaluja, joita voitte hyödyntää oman työskentelyn tukena. Yksi tapa herättää luovuutta on se, että katselet ja kokeilet idean käsittelyä monesta eri näkökulmasta. Yhdistelet eri asioita ja mietit, mitä niistä syntyisi. Muista, että vaikka osa menetelmistä ja työkaluista on tarkoitettu työpajoihin, niitä voi olla mahdollista käyttää henkilökohtaisesti. Lopuksi vielä metafora projektityöskentelystä. Kehittämishaastetta voidaan kuvata vuoren huippuina, jonne halutaan kiivetä. Sinne voi olla monta reittiä. Matkalla voi olla erilaisia haasteita, jotka saavat tavoitteen unohtumaan tai hidastavat toimintaa. Projektin aikana tulisi olla tarkistuspisteitä, joilla varmistetaan, että toimenpiteet vievät tavoitteeseen. Johtotähti kuvaa sitä, että projektin tulisi olla linjassa pidempiaikaisten tavoitteiden kanssa. Projektin aikana tulisi myös tarkistaa, ettei suunta pidempiaikaisiin tavoitteisiin ole kadonnut. Johtotähteä ei tavoiteta yhden projektin aikana.
Se kuvaa tavoitteita, jotka ovat olemassa vielä projektin jälkeen pidemmällä tulevaisuudessa. Tämän tekstin luki Eleven Labsin AI-ääni Matilda.